to tell you what is right or wrong. They don't need to tell you anything. Welcome to my world. Whatever they believe, you never judge someone. Nobody needs to tell you what is right or wrong. They don't need to tell you anything. Kiinnostava ala ja isälampu auttaa, niin sen perustella pääsee ajantamaan. Pitkä olla metsässä. No mä päädyin metsäalalle sen takia, että ala kiinnosti niin paljon kuin maatilaa kotona. Opinnot on lähtenyt ihan oikeastaan niin kuin todella hyvin käyntiin. Että siinä on tehty vähän teoria-aineita ollut ja sitten on ollut tätä käytännön moottorisaa raivaussaa hommaa. Ja nyt sitten alkoi tämä koneella ajaminen tällä viikolla. Että tuokin luonnistuu jo ihan mallikkaasti. Kun simulaattoreilla sitä on ollut taimikohoitoa raivaussaa ollut ja nyt on justiin alkanut moottorisaalla manuhastuut. Ja nyt on ensimmäistä kertaa ajakone ja toista kertaa. No opinnot on mennyt hyvin ja raivaukset meni hyvin ja hakkuut on lähtenyt hyvin käyntiin. Ja kyllä tuo ajokoneella ajo vaan. Aluksi totta kai nyt käydään tämä koulu lävitte tästä ja sitten hetken aikaa ehkä tekisi näitä hommia. Ja sitten kävis armeija ja sitten katsoo vähän, että mihinkä sitä polku vie. Kyllä se varmaan täytyisi käydä ajan varmaan tärekkäkartit ja noita kuorma-autoista. Kyllä se varmaan sinne polulle. Joo. Nyt se olisi muutaman vuoden käydä, sitten käydä armeija ja armeijan jälkeen vielä viljelijäkoulutukseen ja sitten jatkaa työelämää. Ihan mukava tuommoisessa lämpimässä toimistossa istua.
harjoitteluhun ja siitä valmistuispaperit ja sen jälkeen tuota, tehdä töitä niin kauan, että mennään tammikuussa armeijaan ja armeijan jälkeen sitten ehkä tehdä muutama vuosi tällä lailla töitä ja sen jälkeen mennä ammattikorkeaan opiskelemaan.